Kyllä, ehdottomasti. Ja kyllähän me olemme koko ajan saaneet raportointeja ja seuranneet. Ja nythän Somaliassa on ensimmäistä kertaa. Te tietysti tiedätte tämän historian ja asiaa paljon minua paremmin. Mutta meillä on ollut sellainen käsitys ja kuva, että 20 vuotta sisällissotaa, väkivaltaa, taisteluja, terrorismia. Ja siinä on niin kuin kokonaan Somaliassa melkein kaksi menetettyä sukupolvea. Silloin ei ollut ihmisillä, ei ollut lapsilla mahdollisuus edes käydä kouluja ja niin edelleen. Yli 2 miljoonaa Somalia on eri paikoilla pakolaisina. Suurin osa tietysti siellä Afrikan sarven lähialueilla. Ja se on ollut aika synkkä ja toivotaan. Kun ensimmäistä kertaa sitten olin Mogadishussa, niin se matka lentokentältä sinne keskustaan, joka ei ole pitkä, se on aika lyhyt matka, mutta kyllä siinäkin jo sitten näki, että mitä 20 vuotta sotaa on saanut aikaiseksi. Näitä hienojen rantahotelleiden ja muuten rakennusten täydellisenä raunioina olleet parikymmentä vuotta. Ja siellä tietysti turvatoimet olivat edelleenkin. Siellä on niin tiukat, joita en ole koskaan missään kokenut. Ja totta kai se ymmärtääkin, koska sitten pari viikkoa sen jälkeen on taas yksi pommi Mogadishussa 20 kuollutta. Mutta tästä huolimatta, niin siellä on nyt ensimmäistä kertaa minun ymmärtääkseni sellainen tilanne, jossa niin somalitkin voivat uskoa oman maansa parempaa tulevaisuutta. Se välittyy kyllä sieltä, mä sanoisin, että melkeinpä ihan katukuvastakin, vaikka siellä on köyhyyttä, kurjaa, että jos kaikki tämän tiedämme. Ja siellä oli myöskin tämmöinen jonkinlainen tekemisen tunne. Ja sitten tapasin siellä paljon myöskin sellaisia, jotka ovat olleet diasporassa eri puolilla maailmaa, mutta palanneet sinne, jotkut pysyvästi, jotkut sitten erilaisissa projekteissa, muun muassa suomea puhuvia, jotka olivat meitä vastassa. Ja siis tämä uusi hallitus, joka nyt on ollut vajaa 1,5 vuotta, ja jonka melkein puolet ministereistä me tavattiin Heidi Hautalan kehitysyhteistyöministerikollegani kanssa, niin kyllä siitä, jos vaikuttaa, että kukaan ei yrittänyt peitellä niitä vaikeuksia, missä on ollut. Mutta kuitenkin mä en usko, että tästä päästään nyt eteenpäin. Ja tätä me halutaan todellakin olla tukemassa. Ja tiedetään, että se on erittäin pitkä tie, se on vaikea tie, ja totta kai tämä turvallisuustilanne on kaikista ensimmäinen asia, joka pitää pystyä takaamaan, että Al-Shabaab on edelleen olemassa siellä. Se on suurista kaupungeista ajettu pois, mutta joka tapauksessa sillä on edelleenkin lonkeronsa ja iskuja sattuu lähestulkoon päivittäin. Mutta se on selvän kuitenkin sellainen tunne, että sen ei enää aleta lannistaa. Että uskotaan, että tässä on mahdollisuus nyt rakentaa maata uudelleen. Ja esimerkiksi on sellainenkin, että tavoite opetusministeriöllä oli, että pitää saada ensimmäisessä vaiheessa 1 miljoona lasta kouluun, jota ollaan aikaisemmin sitä käyneet. Tästä lähdetään liikkeelle. Kyllä meidän velvollisuus on olla sitä tukemassa eri tavoin. Ja kyllä me Heidi Hautalan kanssa todettiin, että varmasti tullaan nostamaan meidän kehitysyhteistyötä Somaliaan, vaikka meillä ei kokonaiskehitysyhteistyö kasvaista, niin sisäisellä siirrolla, niin pidetään tärkeänä, että tätä Somalian kehitystä tuetaan. No millä tavalla sä sanoisit, että me Suomen somaliyhteisö voitaisiin auttaa Suomea sitten? Luulen, että sen te tiedätte kyllä parhaiten, tietenkin. Ja kyllähän mä tiedän, ja oli näin, että siellä on siis monia sellaisia projekteja ja hankkeita, jotka on nimenomaan somaliyhteisön liikkeelle panemia ja hoitamia. Ja mielellään me tietysti tuomme sitten mahdollisuuksia mukaan tällaisia. Roina Hassan ja hauska nähdä ja tutustua. Se on tosi kiva Suomessa, että voi niin kuin näinkin arkisissa puutteissa ministereitä tavata. Tosi mukava. Ja minulla on sellainen kysymys, että mitä luulet, että onko maahanmuuttajataustaisilla nuorilla, Suomen kansalaisilla, jalansijaa Suomen politiikassa? Ja missä aikakaudessa, milloin? Luuletko, että meidän sukupolvi voi siihen ryhtyä vai sitten pitää odottaa? Ehdottomasti, ja odottamalla muuten ei saa mitään. Pitää itse vaatia ja mennä mukaan. Aivan. Tällä tavalla se muuttuu. Ja tosiasia, että tähän olette jo mukana.
Eduskunnassakin on, valtuustoissa on, ja joka vaalivaalilta tulee lisää. Eli pitää vaan. Okei, no hyvä. Mä olin sitten erittäin suomalainen, että osas niinku, me nuoret osattaisi niinku molempia palloja hallita samaan aikaan sillä hyvin. Se on yksi mun tavoitteista. No, mun nimi on Chahi. Mä olisin melkein puolentunut Tahen puheesta, koska mäkin olen yksi nuorimmista täällä. Ja tosiaan käyn myös lukioa toista vuotta valmistutaan. Toivottavasti samaan aikaan. Kaisen puolessa. Joo. Jouluna ja sitten No mä oon ollut nyt tässä, tää on mun vähän uusin järjestelmissä, mä oon ollut mukana. Ja ehkä eniten kiinnostaa kaikki tällainen yhteiskunnallisesti niin vaikuttamiset ja tällaiset. Niin mikä mut sai niin liikkeeseen on ehkä ollut niin ehkä uskonkin, että monien muiden kanssa niin ollaan samasta lähtöpisteestä lähdetty, että ollaan koettu niin paljon väheksyntää ja niin tällaista ei ehkä niin positiivista arkipäivässä ollaan sitten kanssa elätty, niin mä oon yleensä ollut nuorempana ollut mukana kaikki tällaisissa ansoissa, esimerkiksi aktiivisen nuoren stadin asialla ja tällaiset, mikä vaikuttaa ehkä nuoriin, ihan kaikkiin nuoriin. Mun nimi on Abdifata Ibrahim ja mä oon tämän ryhmän varapuheenjohtaja. Ja mä oon valmistunut kauppa-opistosta Merkonomiksi ja tänne työn mä teen mä finanssialalla eli pankkiryhmä teen. Ja mua itse henkilökohtaisesti kiinnostaa, että tulevaisuudessa, että mä tekisin jonkinlaista henkilöstöhommia tuonne HR-puolelle. Vielä mä en ole suunnitellut, että mä tekisin jatko-opiskelemaan varmaan jossain vastassa muutaman vuoden sisällä. Ja me liitetään ryhmään lähin mukaan sen takia, että mä haluan oikeasti näyttää ensisijaisesti suomalaisille nuorille, me kyllä pystymme tähän kaikkeen. Me on sama oikeus kuin kantasuomalaisilla. Me ollaan täällä, me toki voidaan, me kansa päästään kouluun ja me voidaan tapella samoista työpaikoista. Mun mielestä ei siellä mitään merkitystä, että jos on vähänkin erinäköinen tai vähänkin tummempi, niin jos voi pitää päästä siellä samaan työpaikkaan. Se on ollut se yksi suurimmista syistä, mistä mä tähän hommaan mukaan. Jos mä vähän kerron tästä, miten tämä Somali nuorten keskusteluryhmä on alkanut. Mun nimi on Abdifata Ibrahim, olen Suomen Somali liiton hallituksessa mukana. Tosin tämän ryhmän ehkä vanhimmista henkilöistä, mutta hallituksessa nuoren nuori. Somali nuoret ensisijaisesti ja ennen kaikkea kiinnostumaan somali yhteisön asioiden vaikuttamisesta. Kun ajatellaan ja otetaan tiettyjä faktoja huomioon, että 55% Suomen somali yhteisöstä on alle 19-vuotias, mutta ja otetaan vielä mukaan siihen alle 25-vuotiaat, alle 30-vuotiaat, niin se prosentti vaan nousee ja se on jo lähes 60. Ja samalla yksikään näistä nuorista ei ole siinä päätösvaltaisessa asemassa tai ei ole sellaisessa yhdistyksessä tai toiminnassa mukana, jossa oikeasti päätetään somaliyhteisön asioista jo ennen kuin lähdetään siihen suomalaisen yhteiskuntaan. Tähän oli tarkoitus jollain tavalla ryhtyä, että miten ratkaistaan tätä ongelmaa. Ja perustettiin sitten tämä ryhmä, jossa tarkoituksena on ollut, että kuukausittain kerran, joka kun viimeinen torstai tavataan ja keskustellaan erilaisista aiheista. Ja kuten Varros on jo tässä aikaisemmin maininnut ja kertonut, että on jo puhuttu rasismista, vaikeudesta täältä suomalaisesta koulutusmahdollisuudesta. Minun nimi on Hanna Pulhanen, olen nuoren järjestössä ja mä liitin tähän, koska esimerkiksi koulussa liikkuu liikaa stereotypia, että jos mä saan kokeista vai kutosen, niin sun sanotaan, että tähän riittää, että joo, aina onko sulle, että sulle ei vaadita niin paljon, mutta mä aina haluan pyrkiä siihen parempaan suuntaan. Ja mä kävisin opiskella tulevaisuudessa diplomi-insinööriksi ja mun tulevaisuus näyttää nyt hyvältä, että se eka lukio voidaan ajan jälkeen. Ja mun nimi on Verassa. Mä toimin palveluneuvojana tuolla Vantaan kaupungilla yhteispalvelupisteessä. Ja tosiaan niin mä oon Vantaan kaupungin kautta erilaisissa projekteissa mukana, esimerkiksi näiden maahanmuuttajien alkukartoituksessa. Tosiaan ne ei ole pelkästään somaleille suunnattu, vaan kaikille maahanmuuttajille suunnattu.
tosiaan niin sitä kautta sitten taas halusin tavallaan kohdistaa tämän energian niin kuin kans ja tämän osaamisen somaleihin. Ja sitten tavallaan löysin tämän ryhmän ja tulin tähän mukaan. Ja kuten sanottu, niin meillä on selvät tavoitteet ja niin, kovaa tehdään töitä, että niin päästään. Mitäs muuta? Sitten tuolla Idyllä takana, piilossa. Moi, mä oon Idyn Bulhan ja mä oon 19-vuotias syntynyt Suomessa. Ja mä lähdin tähän mukaan, koska mä oon syntynyt Suomessa, eli tavallaan mä oon, niin kuin, siis jotenkin mä en ikinä tiedä, mitä mun kulttuuri oli. Että jotenkin, jos mä olin suomalaistunut mielestäni tosi vähän. Että mä en ollut jotenkin suomalaistunut, mutta olin sellainen suomalaistyyppinen. Ja sitten kun mä taas muutin pääkaupunkiseen, kun mä olin suomalaistunut, ja se ei toimi. Mä olin kahden kulttuurin välistä, ihan sopista, mikään kulttuuri hyväksynyt mua. Ja mä halusin olla monikulttuurinen, ja monikulttuurisuus on Suomessa on erilaista, ja sitä ei vähän niin hyväksytä. Ja sitten mä lähdin tähän mukaan, koska mua kiinnostaa politiikka, mua kiinnostaa vaikuttaminen, asioihin vaikuttaminen mielestä. Mun mielestä ehkä vaikuttaa meidän asioihin, suomalaisten asioihin, ennen kuin mä pääsen toiselle tasolle. Ja mun mielestä tää on tosi hyvä. Espoosta opiskelen Leppävaaran lukiossa toista vuotta. Miksi liityin tähän ryhmään? Haluaisin tietää enemmän, että mistä päin mä olen itse ja miten niin kuin mä voisin auttaa muita, ketkä on mukaan tässä täällä. Ja myös muut sanoo. No kaikki on nyt sanottu, mitä pääs mulla oli. Ja nyt näin kevään on, mulla on nyt allergia päällä, että vähän äänikin häiritsee mua. Ja haluaisin jatkaa kaveri. Mä oon Mohamed Rafi Hassan, mä oon 20-vuotias. Mulle jäi itse asiassa koulu kesken, tai menee armeijaan, niin sitten tulee armeijasta pois, niin sitten on ollut aika paljon tällaista pätkätyötä. On ollut kaikenlaisia kavereita nuoruudessa ja päästy yli nyt, ja nyt olisi niinku aika näyttää niille, että se ei ollut pelkästään se hengaaminen ja kaikki sellainen, että mikä tulevaisuus. Se on se mun pääperiaate, miksi mä tähän liittyy. Mulla ei ollut koskaan mitään ongelmaa, mihin kulttuuriin ja silleen, niin se on auttanut, että mulla on ollut jotenkin, se on vaan mua vahvistanut ääni, kun mä oon kahden kulttuurin välissä. Ja se on antanut monessa asiassa mulle drive eteenpäin. Ja mä oon itse niin nuoriso-ohjaaja. Onko yrittäjällä semmoinen rooli, miten ne pääsivät omaan maahan ja tekee siitä samaa hommaa ja jatkaa sitä eteenpäin? Kiitos. Haluan jäädä sorattua, kun totesitte, että ei ulkoministerinä mulla ei ole juurikaan roolia näiden kanssa sen enempää koulutuskysymykset Suomessa kuin edes kehitysyhteistyön osana, koska ne on sitten heidän autollaan. Mutta kyllähän kun Suomella on nyt aika hyvä maine kuitenkin, että meidän koulutussaavutuksia pidetään hyvinä. Ja meillä käy hirveästi eri maista sellaisia sekä Euroopasta että Euroopan ulkopuolelta katsomassa, mikä on tämä, miksi meidän peruskoulu toimii niin hyvin. Ei se nyt niin hyvin toimi, mutta kun se toimii ilmeisesti paremmin kuin muualla, niin tästä on tullut tämmöinen lähes tämmöistä koulutusvientiäkin, tällaista osaamista, niin pyritään lisäämään ihan kaupalliseltakin pohjalta ja tekee oppilaitokset itsekin sitä suoraan, järjestää kursseja tai ottaa vastaan opiskelijoita muualta, mutta sitten osana myöskin kehitysyhteistyötä. Ja kaikissa näissä, niin vaikka mulla ei ole mitään omaa roolia, niin kyllä minä mielelläni otan vastaan ajatuksia ja tietoja ja koitan panna sitten niitä oikeille tahoille eteenpäin. Oikein, sulla on varmaan tosi kiireinen aikataulu, että minulla on tosi kiitollisia, että sinä olet päässyt irrottautu silmiä ja seuraa. Mielelläni koitan käydä ja kuten sanottu, niin mulla voi aina kirjoittaa tai ottaa yhteyttä muulla tavoin ja samaten Tarjan kautta, niin myös olla yhteydessä tulee erilaisia ajatuksia ja asioita, joista haluatte mun olevan tietoinen. Kiitos. Tän hyvä, että ulkoministeri tuli käymään ja vastasi nuorten kysymyksiin. Saimme paljon tietoja, mitä Suomen valtio haluaa tai miten Suomen valtio haluaa tukea jatkossa Somaliaa. Ja mielestäni oli erittäin
tärkeää, että ulkoministeri nosti sellaisen asian kuin, että Suomen somaliyhteisö voi olla mukana Suomen valtion kautta Somalian kehittämisessä ja jälleenrakentamisessa. Ne oli mun mielestäni tärkeimmät ja oli kiva nähdä ja näitä nuoria, jotka ovat niin paljon kiinnostuneita politiikasta, vaikuttamisesta ja erityisesti Somalian nykytilanteesta ja tulevaisuusmahdollisuuksista. Päättäjät sekä nuoret, niin voidaan sanoa jo, että se on onnistunut tapahtuma. Se oli hieno tapahtuma ja mä luulen, että nuoret saivat tästä paljon. Päättäjät näkivät, että nuoret ovat yhtenäisiä ja että nuorellakin on mielipiteitä, nuorelle ääntä. Me tarvitaan lisää vaan tämmöisiä. Nimenomaan. Ja kuten ulkoministeri myös sanoikin, niin että toivottavasti tämä ei ole viimeinen kerta täällä. Joo. Niin se on jo merkki siitä, niin että kiinnostus löytyy myös heidän puoleltaan. Ja toivottavasti tulee myös muita ministereitä tähän tapaamiseen. Ja mä toivon, että me somaliyhteisöt oltaisiin enemmän aktiivisia. Ja meidän täytyy myöskin järjestäytyä, tulla yhteen, olla yhtenäinen ja esittää yhtenäinen viesti. Tällä hetkellä me ollaan aika hajanaisia, mutta me toivotaan, että tukemalla nuoria niin me voitaisiin saada yhteisö yhteen. Ja erityisesti vielä se, että 55% somaliyhteisöstä on alle 19-vuotias, mutta silti eivät ole siellä, missä niitä päätöksiä tehdään. Niin tämä on mun mielestäni sellainen seikka, joka täytyy ottaa esille ja josta täytyy keskustella aina ja täytyy aina muistuttaa toisiaan. Nuoret on saatava mukaan niihin päätöksentekoihin, koska silloin me tiedetään, mihin me ollaan menossa ja tulevaisuus on nimenomaan nuorissa. Tämä paranee, jos maasta tulee rauhallista. Paranee. Totta kyllä paranee, mutta siihen täytyy tehdä töitä ja asennemuutoksia. Sekä että moni nuori luulee, että oikeasti että pitää olla korkeakoulutettu, jotta voi olla hyödyksi omalle maalle. Mutta pitää myös ymmärtää, että jokainen ihminen voi omalla panostuksella tehdä jotain.